Mä oon Hanna Broterus, mä oon koreografi, tanssitaiteilija ja esikoiskirjailija. Taide merkitsee mulle väylää tunteille. Se on mulle ihan semmoista ensiarvoisen tärkeää ja välttämätöntä mun arjessa. Ja, mä ajattelen, että taide on elonjäämisälykkyyttä. Me tarvitaan sitä, jotta me voitaisiin ymmärtää, keitä me ollaan suhteessa itseemme ja suhteessa toisiimme. Mä käyn museoissa usein silloin, kun mä oon jotenkin allapäin tai alakuloinen. Ja, usein se näyttely itsessään vaikuttaa muhun jollain tavalla, usein syvästikin. Ja, toinen asia, mikä mulle on tosi tärkeää museokäynnissä, on se, että museot rakennuksena ja tiloina on kauhean inspiroivia. Ehkä se tyhjä tila ja avaruus ja se mahdollisuus niin kuin taiteen tekemiseen sytyttää mua sillä, että huomaan usein olevani tosi paljon iloisempi ja innostuneempi elämästä, kun kävelen museosta ulos.